Mä oon Tuira Seppänen Arlalta ja me ollaan tehty elintarvikealan materiaalitehokkuuden sitoumus. No, me Arlalla nähdään, että me ollaan pitkään jo tehnyt tämmöistä ympäristö- ja vastuullisuustyötä ja ruoan kulutuksen ja valmistuksen ja jakelun ympäristövaikutusten vähentäminen on tosi tärkeää meille. Ja sen takia me ollaan lähdetty mukaan tähän elintarvikealan materiaalitehokkuuden sitoumukseen. Meillä on asetettu tavoitteeksi, että me puolitetaan ruokahävikkiä vuoteen 2030 mennessä, niin tämä sitoumus tukee tämän tavoitteen toteuttamista. No, tämän sitoumuksen myötä me ollaan huomattu tämän hävikin vähentämisen tärkeys ihan uudella tavalla. Se on ollut pitkään osana meidän vastuullisuustyötä, mutta sitten kun me on asetettu niitä tavoitteita, mietitty keinoja, miten tähän tavoitteisiin päästään, tuotu sitä järjestelmällisyyttä tämän seurantaan ja toteuttamiseen, niin se on auttanut meitä saavuttaa näitä tavoitteita ja löytämään niitä keinoja, millä me varmistetaan, että yksikään pisara meidän arvokkaasta raaka-aineesta ei mene hukkaan ja me löydetään konkreettisia kustannussäästöjä ja materiaalisäästöjä meidän toimintaan.